Ja noin 5 minuutin kuluttua olemme valmiita aloittamaan LähiTapiola Future Challenge ensimmäisen osakilpailun. Ja ratsastajille tiedoksi, että tässä luokassa on vesihauta, ei vesieste. Ensimmäisenä ratsukkona meillä on Siuntion urheiluratsastajia edustava Niina Cederberg ratsulla Diaci Fortuna. Valmistautuvat Kaaro, Granroth, Reilin. Lähtömerkin sai Henna Kaaro ratsulla Icon. He edustavat Etelä-Kymen urheiluratsastajia. Valmistautuvat Granroth, Reilin, Heikkinen.
Lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustava Susanna Granroth ratsulla Leopoldo. Valmistautuvat reiliin Heikkinen Raiskio. Lähtömerkin sai Riding Club Sulbakkaa edustava Valtteri Reiliin ratsulla Carvalho HH. Valmistautuvat Heikkinen, Raiskio, Monto.
Lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustava Vilma Heikkinen ratsulla Diamond of the Lowlands Z. Valmistautuvat Raiskio, Monto, Orhanen. Sitten hieman tuloksia tähän väliin. Niina Cederbergin tulos 12 virhepistettä ajassa 88.07. Henna Kaaron tulos 16 virhepistettä ajassa 86.60. Susanna Granroth tulos 4 virhepistettä ajassa 79.24 sekä Valtteri Reiliin tulos 11 virhepistettä ajassa 98.07. Vilma Heikkisen tulos, 12 virhepistettä, joista 4 enimmäisajan ylityksestä, ajassa 103.27. Ja lähtömerkki annettiin ratsukolle Nita Raiskio, Cassius D. He edustavat Tampereen ratsastusseuraa. Valmistautuvat Monto, Orhanen, Siltala. Nita Raiskion ja Cassius D:n tulos 12 virhepistettä ajassa 76.71. Lähtömerkin sai ratsukko numero 7 Hattel Ridersin Viivi Monto Energy MH. Valmistautuvat Orhanen, Siltala, Vilkko.
tulos Viivi Monto Energy MH 4 virhepistettä ajassa 85-89. Ja lähtömerkin sai Tuusulan ratsastajia edustava Kiia Orhanen ratsulla Jarkko van der Unsvoort. Valmistautuvat Siltala, Vilkko, Lahden sivu. Valitettavasti ratsukon tulos joudutaan hylkäämään tottelemattomuusvirheiden vuoksi. Lähtömerkin on saanut ratsastusseura ainoa edustava Katri Siltala ratsulla Datspaluu Z. Katri Siltalan ja Datspaluun
tulos 7 virhepistettä, joista 3 enimmäisajan ylityksestä ajassa 99-81. Lähtömerkin sai ratsukko numerolla 10 Cool Ridersia edustava Anni Vilkko Meadow Bug. Valmistautuvat Lahden sivu Engblom Pajuharju. Valitettavasti ratsukon tulos joudutaan hylkäämään tottelemattomuusvirheiden vuoksi. Seuraavana lähtövuoroon tässä LähiTapiola Future Challenge luokan ensimmäisellä kierroksella Vasamajärven ratsastajia edustava Pettina Lahden sivu Rapsodia. Valmistautuvat Engblom, Pajuharju, Kallio. Ratsukko keskeyttää. Lähtömerkin sai ratsastusseura Merataa edustava Julia Engblom ratsulla Dona Doni. Valmistautuvat Pajuharju, Kallio, Pulkkanen.
tulos Julia Engblomille 4 virhepistettä ajassa 87.44. Lähtömerkin sai Zürkslet Idrottsföreningiä edustavat Nelli Pajuharju, Con Pleasure valmistautuvat Kallio, Pulkkanen, Tamminen. Valitettavasti ratsukon suoritus joudutaan hylkäämään tottelemattomuusvirheiden vuoksi. Lähtömerkillä 15. Lähtönumerolla 15 lähtömerkin on saanut Kaarinan kenttäratsastajia edustava Felicia Kallio, ratsulla S-Cloud. Valmistautuvat Pulkkanen, Tamminen, Bremer. Tulos Felicia Kallio, S-Cloud, 16 virhepistettä ajassa 82.40.
Lähtömerkin sai Kurikan ratsastajia edustava Miisa Pulkkanen, Copernica Q. Valmistautuvat Tamminen, Premer, Ihatsu. Tulos Miisa Pulkkaselle 8 virhepistettä ajassa 78.28. Lähtömerkin sai numerolla 17 ratsastura Aino edustava Krista Tamminen, Aksel viides, valmistautuvat Premer, Ihatsu, Hartwall. Tulos Krista Tammiselle 4 virhepistettä ajassa 85.68. Lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustavat Teresita Premer Tsatsa. Valmistautuvat Ihatsu, Hartwall, Tuliniemi.
Ja näin hienosti meillä on ensimmäinen virheetön suoritus. Teresitta Bremer 0 virhepistettä ajassa 83.38. Lähtömerkin sai Etelä-Kymen urheiluratsastajia edustavat Elina Ihatsu, ratsulla Milways Polbera. Valmistautuvat Hartwall, Tuliniemi, Westman. Elina Ihatsun tulos 18 virhepistettä, joista 2 enimmäisajan ylityksestä ajassa 94.07. Lähtömerkin sai Erik Nessin ratsastajia edustavat Antonia Hartwall, Bewitched. Valmistautuvat Tuliniemi, Westman, Kukkola. Näin hienosti virhepisteitä Antonia Hartwall ajassa 87.40.
Lähtömerkin sai ratsastusseura Varsaa edustava Marju Tuliniemi Urano. Valmistautuvat Westman, Kukkola, Kvarnström. Tulos Marju Tuliniemi 12 virhepistettä ajassa 83.51. Lähtömerkin sai Billnäsin ratsastajia edustava Patricia Westman, Carmen Zaatta. Valmistautuvat Kukkola, Kvarnström, Kaaro. Valitettavasti ratsukon suoritus joudutaan hylkäämään tottelemattomuusvirheiden vuoksi.
Lähtömerkin sai Oulun ratsastajia edustava Minna-Mari Kukkola, ratsulla Boss. Valmistautuvat Kvarnström, Kaaro, Granroth. Lähtömerkin sai Siuntion urheiluratsastajia edustava Janina Kvarnström, Hyper Panda. Minna-Mari Kukkolan tulos 24 virhepistettä ajassa 82-86.
Tulos Janina Kvarnström, Hyperpanda 14 virhepistettä, joista 6 enimmäisajan ylityksestä ajassa 111.19. Lähtömerkin sai Etelä-Kymen urheiluratsastajia edustava Henna Kaaro ratsulla Doctro. Valmistautuvat Kranruut reiliin Heikkinen. Henna Kaarolle 4 virhepistettä ajassa 82.26. Lähtömerkin sai Riding Club Sulbakkaa edustava Valtteri Reiliin ratsulla Schwarzenegger. Korjaan lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustava Susanna Kranruud Dilouna. Tulos
Susanna Granroth. Kaksi 17 virhepistettä, joista 5 enimmäisajan ylittämisestä ajassa 108.27. Ja lähtömerkin on saanut Riding Club Sulbakkaa edustavat Valtteri Reiliin, Schwarzenegger. Valmistautuvat Heikkinen, Raiskio. Tulos Valtteri Reiliin, 16 virhepistettä ajassa 85.17. Lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustava Vilma Heikkinen, Elvis PS. Valmistautuu Raiskio. Valitettavasti ratsukon suoritus hylätään tottelemattomuusvirheiden vuoksi. Viimeisenä tämän LähiTapiola Future Challenge -osakilpailun ensimmäiselle kierrokselle on starttaamassa Tampereen ratsastusseuraa edustavat Nita Raiskio, Ratsulla Dolanda.
Ratsukko keskeyttää. Ja toinen kierros tässä Lähi-Tapiola Future Challenge-osakilpailussa ratsastetaan 30 minuutin kuluttua, eli kello 18.05. Ja toiselle kierrokselle pääsivät seuraavat ratsukot. Eli ratsukot, jotka suorittivat tiensä toiseen vaiheeseen, Valtteri Reiliin, Carvalho, Miisa Pulkkanen, Copernica Q, Katri Siltala, Dutch Paloo Z, Julia Englund, Donna Doni, Viivi Monto, Energy MH, Krista Tamminen, Axel Viides, Henna Kaaro, Doktro, Susanna Granroth, Leopoldo, Antonia Hartwall, Bewitched sekä Teresita Bremer, Cha-Cha. Ja näin olemme valmiit aloittamaan Lähi-Tapiola Future Challenge ensimmäisen osakilpailun toisen kierroksen. Ensimmäisenä starttivuoroon Kurikan ratsastajien Miisa Pulkkanen ratsulla Copernica Q. Valmistautuvat Siltala, Engblom, Monto. Miisa Pulkkaselle molempien kierrosten yhteistulos yhteensä 16 virhepistettä. Lähtömerkin sai ratsastusseura ainoa edustava Katri Siltala ratsulla Dutch Paloo Z.
valmistautuvat Engblom, Monto, Tamminen. Valitettavasti ratsukon toisen kierroksen suoritus joudutaan hylkäämään tottelemattomuusvirheiden vuoksi. Seuraavana lähtövuoroon ratsastusseura Merataa edustava Julia Engblom, ratsulla Donadoni, valmistautuvat Monto, Tamminen, Kaaro. Julia Engblomille tältä toiselta kierrokselta 4 virhepistettä, joten heidän yhteisvirhepisteensä 2 kierrokselta 8 virhepistettä. Lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustava Viivi Monto, Energy MH. Valmistautuvat Tamminen, Kaaro, Granroth.
Viivi Monto, tulos kahdelta kierrokselta 12 virhepistettä. Lähtömerkin sai ratsastusseura Ainoa edustavat Krista Tamminen, Aksel Viides. Valmistautuvat Kaaro, Kranruut, Hartva. Ja näin Krista Tammisen yhteenlaskettu tulos kahdelta kierrokselta on 12 virhepistettä. Lähtömerkin sai Etelä-Kymen urheiluratsastajia edustavat Henna Kaaro, Doktro. Valmistautuu Kranruut, Hartwall, Bremer. Henna Kaaron yhteenlaskettu tulos kahdelta kierrokselta 12 virhepistettä. Kolmen kärki tässä vaiheessa lähi Tapiola Future Challenge -osakilpailua seuraavanlainen. Julia Engblom, Henna Kaaro, Krista Tamminen. Lähtömerkin sai Hattel Ridersia edustava Susanna Kranruut, Leopoldo. Ja Time to Beat tässä tällä toisella kierroksella on 59-51.
Susanna Granruutin yhteenlaskettu tulos kahdelta kierrokselta on 8 virhepistettä. Kärkiaika muuttui myös tässä 54.09. Ja tämän luokan voittaja ratsukko saa paikan Laaksolla ratsastettavaan autofinaaliin. Lähtömerkin sai Erik Nesin ratsastajia edustava Antonia Hartwall ratsulla Bewitched valmistautuu tämän toisen kierroksen viimeisenä Bremer. Ja näin hienosti ilman virhepisteitä Antonia Hartwall Bewitched tältä toiselta kierrokselta ilman virhepisteitä, ja he ovat kiinnittyneinä tämän LähiTapiola Future Challengein voittoon, kun meillä on vielä jäljellä viimeinen ratsukko. He ovat Hattel Ridersin Teresita Bremer ja Cha Cha. Ja näin hienosti Teresita Bremer maaliin 4 virhepisteellä. Hänen yhteen laskettu virhepistemääränsä kahdelta kierrokselta on tuo 4, joka oikeuttaa toiseen sijaan tässä LähiTapiola Future Challenge-osakilpailussa. Palkintojen jakoon pyydetään saapumaan Antonia Hartwall Bewitched, Teresita Bremer Cha Cha
Susanna Granroth, Leopoldo, Julia Engblom, Donna Doni, Henna Kaaro, Doktro, Krista Tamminen, Axel Viides sekä Viivi Monto Energy MH. Ja näin olemme valmiit aloittamaan palkintojen jaon tässä LähiTapiola Future Challenge ensimmäisessä osakilpailussa. Palkintoja ovat jakamassa tuomariston edustajana Heikki Kela sekä järjestäjän edustajana Julia Pelin. Pahoitteluni. Palkintoja on jakamassa siis Heikki Kela sekä kilpailujen johtaja Anu Siimes. Seitsemänneksi tässä luokassa ratsasti Hattel Ridersin Viivi Monto ratsulla Energy MH. Heidän yhteenlaskettu virhepistemääränsä oli 12 ja toisen kierroksen aika 67.17. Kuudenneksi ratsasti ratsastusseura ainoa edustava Krista Tamminen, Axel Viides. Heidän yhteen laskettu virhepistemääränsä kahdelta kierrokselta 12 ja toisen kierroksen aika 61.88. Viidenneksi Etelä-Kymen urheiluratsastajien Henna Kaaro ratsulla Doktro. Virhepistemäärällä 12, toisen kierroksen aika 57.31. Neljänneksi ratsastusseura Merataa edustavat Julia Engblom, Donna Doni. Virhepistemäärällä 8, toisen kierroksen aika 59.51. Kolmanneksi ratsasti Hattel Ridersia edustavat Susanna Granroth, Leopoldo, virhepistemäärällä 8 ja toisen kierroksen aika 54.09. Ja toiseksi tässä luokassa ratsasti niin ikään Hattel Ridersia edustavat Teresita Bremer, Chacha, virhepistemäärällä 4 ja toisen kierroksen aika 61.48. Ja voittoon tässä LähiTapiola Future Challenge-osakilpailussa ratsasti Erik Nessin ratsastajien Antonia Hartwall ratsulla Bewitched. Heillä virhepisteitä pyöreä 0 ja toisen kierroksen suoritusaika 66.92. Onnittelut voittajalle sekä sijoittuneille. Kiitokset tuomareille, palkintojen jakajille, sponsorille. Ja nyt kunniakierros oikeaan, olkaa hyvä.
Ja vielä onnittelut luokan voittoon ratsastaneelle Antonia Harpalille. Pivitched. Paljon onnea!